Tervetuloa Vantaan kaupungille ja Hakunan urheilupuisto. Ja hiihto on tietysti tämmöinen lempilapsi ja sitä me on täällä alueella lähdetty kehittämään 90-luvun alusta. Ja lumetusjärjestelmää tehty ja nyt meillä on hyvä lumetusjärjestelmä nykypäivänä niin kuin hiihtolatuja huomioiden. Ja samalla on yritetty niin kuin monipuolistaa tätä liikuntapaikkaa. Nyt esimerkiksi tämä, missä me ollaan nyt, on 5 vuotta sitten valmistunut junioreiden harjoitus, jalkapallohalli. Sitten tuossa vieressä on uimahalli, missä oli just peruskorjaus. Me halutaan luoda tästä urheilupuistosta semmoinen monipuolinen liikuntakeskus.